Mistä tässä on zoom? Gemma ja hänen hoitunsa Juoksevat. Hoitajansa. Niin. Tässä olen minä! Liikatarkennus. Häh? Liikatarkennus. Minä laukkaa sää! Ei. Joo, no sitten. Se ei halua. Se tuli videolle! Gemma potkas Ingaa. Ei kun laukattaa nyt Gemmalla! Laukka! Minä aina! Se on hauskaa. Mitä tahalleen tekee? No kun se on kimppa. No niin, mutta Monen sä sait olla? Monen siellä on koulu? Häh? Monen siellä on koulu? No niin, ottakaa tää teidän poniin. Huija! Mulla on 9. Päihteet. Mä menikään. Rattastokko nääkin? Mä haluan kyllä laittaa. Okei, mä pidän sitä. Liikatarkennus. Eikö teitä pelota? Eikö teitä pelota? Ei oikeesti tee sillä, että sä tahalleen tiputtu. Se oikeesti ei nyt tunnekin millä kivalta. Ei Gemma, millä mä annan sen. Ei se painuksen mukaan tee. Ei oo, mutta et sä saa ratsastaa. No kyllä se vähän painuu. No ihan vähän. Saman verran. Ihan vähän. Pelejä. Mitä te pysytte tässä ravissa? Ei mä puhunut laukasta! No niin, nyt vie pois. Eikä kun leikitään. Joo. Mennään se meille katsotaan. Mennään kato Ingan kanssa sitten. Mä vien kenttään. Milla! Millä? Harmi kun Pampin kanssa ei voi